No niin, tammikuun 12. päivä ja 14 pakkasta ja ollaan tultu tänne Kuusilain huoppiin, tänne jonnekin metsään, niin tässä ollaan taas uusi pönttö tuotu ja Jari tuossa virittelee rautoja. Joo, nämä on dukerauvat näihin. Nuo on viritetty nuo rauat ja laitettu tuommoiset suojahommat tuohon. Näissä on molemmilla puolilla, mutta tracker-konepäärissä ei ole, kuin toilla puolella. Ne on vittu. Näihin laitetaan sitä keskimmäiseen hahloon tuossa, niin se on niinku puoliväliherkku. Tässä saattaa mennä sormi. Tuossa on noin laitettu tuohon, niin mulla on tuolla rimaa tuolla sisällä, niin se on justiinsa tuon hahlon levinen. Noita on levitetty. Niitä voisi taivuttaa vielä tänne eteenkin käsin, mutta en mä homostele semmoista. Voi pinne kyllä tuohon keskelle laittaa. Ei mahu näitä välistä. Nämä tulee aina näin käsin. Ei näin käsin. On näin käsin. Tänne näin. Täällä on hirveää ja kallaa, rökkäitä ja mitä paskaa. Täällä on kaikkia syöttinä. Verellä on kasteltu. Nämä koukut otetaan nyt, että nämä ei tarvitsisi tuonnekaan mennä. Se oli tuolla. Näytäpä tuonne. Täällä panee sormia, lähtee sormi. Sitten Kuusilan naamioihan ja se on siinä. Sitten panhan nämä sangat kiinni. Siellä molemmin puolin. Tuo paska tuossa heiluu, olkoon. Ketju, niin tähän pitää virittää semmonen rima yläpuolelle, että kun se menee ja perruttaa, niin se häpyy roikkumaan kauan. Kyllä, no niin, rauat saatiin pönttöön sisällä ja olemme ja naamioimaan tämän seuraavaksi, niin selvä hei.